Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Viime vuonna, kun listasin näitä tämän viime vuoden huonompia elokuvia, mitä olen koskaan nähnyt, listan sijaan kärkisijoilla pyöri 15-17 Pariisiin. Eli tämä Clint Eastwoodin tekemä elokuva tästä hyvin pienieleisestä terrori-iskusta junaan, jonka neljä poikaa tai neljä miestä tässä vaiheessa estivät. Elokuva oli, se oli ihan suora susi suoraan sanottuna. Mutta sitten kun tuli tämä suuri, valtaisa myräkkä liittyen tähän Gotti-elokuvaan, mä en nähnyt tätä viime vuonna ollenkaan. Mä olin vähän silläkin linjoilla, että mä en ikinä haluaisi välttämättä nähdä tätä elokuvaa, mutta hei, jonkunhan se tuska on joskus oikeasti jaettava ihmisten kesken. Nyt kun on vuosi 2019, ja kun mä näen tänä vuonna elokuvia myös viime vuodelta jossakin vaiheessa, niin tässä vaiheessa kun lähdetään listailemaan tämän vuoden huonoimpia näkemiä leffoja, Gotti on ottanut paikkansa jo tässä vaiheessa. Tämä on semmoinen arvostelurymäkkä tässä vaiheessa omalla kohdalla pääsisällä, että mitä mä pystyn oikeasti tästä elokuvasta sanomaan teille, rakkaat katsojat. Koska ilmestymisvuodet tälle elokuvalle oli 2017. Ja se valmistui sinä vuonna. Mutta se siirrettiin sitten viime vuodelle. Ja mä en muista, mitä siinä oli jotain juttuja liittyen, mutta siis tämä oli niin sanotusti tämmöinen MoviePass-nimisen yhtiön oma teos. Ja tätä ideatahan John Travolta päässä muhi on monta vuotta. Ja sitten kun projekti lähti nytkähtämään käyntiin, niin lopputulos on jotain ihan jostain muusta maailmasta. Jos näin pitää olla rehellinen niin kuin tässä vaiheessa teille kaikille, niin kun mä katson elokuvia nykyään tänä päivänä, niin mä yleensä katson ne siinä mielessä, että pystyy jotakin sanomaan niistä jotakin positiivista. Ja kun mä yleensä katson näitä elokuvia myöskin ohjaajan perspektiivistä, koska mä itse halean siihen samanlaiseen uraan. Niin Gottin kohdalla mun on sanottava, että ainoastaan yhden asian, mikä Kevin Connolly, joka on mukana Entourage-sarjassa, mitä mä en ole koskaan nähnytkään, enkä varmaan sitä elokuvaversiota, joka haluaa välttämättä nähdäkään sitä sarjasta, annettiin hänelle täydelliset vapaat kädet ohjata tämä elokuva, ja sen kyllä voi myöntää tässä vaiheessa, että elokuva näyttää hyvältä. Mutta se, että jos se näyttää hyvältä, niin siinä on pakko myös ollakin hyvä. Tämä elokuva ei ole yhtään hyvä. Tämä elokuva ei mua missään nimessä niin sanotusti loukannut. Mä en sanonut tästä mitään itkupotkuraivaria. Mun kämppäkin on hyvässä kunnossa, kuten huomaatte. Ei ole mitään tapaa terveyttä sen, että sieltä irti. Ja tuo tiikerin pääkin säily. Mutta siis tämän leffan katsominen, mitä tästä voi edes kertoa? Tämä on kuin Goodfellas, mutta halvalla versiolla tehtynä. Ja John Travolta oli aikoinaan 90-luvun aikana, jopa 70-luvullakin, ihan jumalattomassa vedossa teatterissa. Grease oli mun mielestä ihan loistava musikaali, kun ensimmäistä kertaa näin se viime vuonna. Samana vuonna myöskin näin Saturday Night Feverin, mikä mun mielestä oli leffa ihan ok, mutta mä en oikein tykännyt Travoltan hahmosta, koska se oli vähän semmoinen idiootti mun makuun. Face Off on nähty aina 10 kertaa, ihan vitun hyvä toiminta-elokuva. Pulp Fictionissa hän tavallaan niin kuin nousi ylös parrasvaloihin, mutta siinäkin vaiheessa vähän niin kuin meni taas vähän niin kuin uraa vähän toiseen suuntaan. Ja John Travolta on semmoinen näyttely, jotakin mä en silleen niin kuin itse pysty niin kuin mitään hyvää sanomaan hänestä, koska mä en oikeastaan tutustunut häneen niin kuin näyttelijän niin kuin mitenkään niin kuin hänen uraa pohjaltaan. Mutta ainoastaan mitä mä oon nähnyt hänen näitä leffoja, niin they're fine. Mutta sitten kun ajattelee, niin
mies, joka oikeasti niin kuin on yrittää tehdä paljon niin kuin nykyäänkin, että he oikeasti onko niin Batman, niin Gotissa hän on... Siis tämä elokuva kertoo miestä, joka on ollut niin sanotusti New Yorkin sen aikainen, oliko se nyt noin 80-90-luvun aikana yksi isoimmista mafiapomoista. Ja mä en itse tätä tarinaa silleen niin kuin henkilökohtaisesti tiedä sen paremmin, kuin mitä varmaan elokuvatekijät itsessään tiesi, kun lähti kuvaamaan tätä leffaa. Mutta mä en ole tosissaan mitään taustatietoa lukenut tähän hahmoon liittyen aikaisemmin. Mä vaan niin kuin... Tavallaan niin kuin halusin nähdä tämän, että mikä tässä oikeasti tarinan ideana on. Mä oon nähnyt Amerikan gangsterin, suuri gangsterin sota, ja mä oon nähnyt myöskin, jos lasketaan periaatteessa gangsterilla, kun vastin Gangs of New York ja Goodfellas, ja mä oon nähnyt Casino, mä oon nähnyt kaikki gangsterileffat, mitä on tehty, paitsi nämä, missä on mukana tämä James Gagney ja kaikki tämä Edward G. Robinson ja näistä aikaisemmista tosi vanhoista mustavalkoisista. Mä oon nähnyt niitä Scarface alkuperäin, niin kuin mä oon näkemättä, ja Little Caesar, vaikka tämmöisiä näin mulla näkemättä, mutta mä oon muuten tykännyt gangsterileffoista aika paljon, ja mun lempareita on ehdottomasti suuri gangsterileffoista. Kyllä mä tykkään kummisiin sitä, ykkönen, kakkonen, kolmonen, trilogianhan on ok, ykkönen loistava, kakkonen, ihan mahtava leffa, kolmonen, it's okay. Ja vielä yksi gangsterileffa, jonka pitäisi olla lahjamattomat, aivan helvetin loistava leffa, mulla on se itsellä tuolla kanssa omassa kasassa, mutta kun katsoo vaikka semmoista leffaa kuin Goodfellas, mikä on oikeasti ihan helvetin hieno tarina, se tämä Henry Hillin tarina on loistava, se, miten se oikeasti kaartaa sen koko uran, koko niin kuin ajan niin kuin siitä gangsterien sisällä olevista sisäpiireistä ja miten se niin kuin menee siihen loppuun asti, missä tuli pientä paranoiaa mukaan, hän tuli FBIin informanttien ja edespäin. Niin mahtava elokuva. Niin Gotti on semmoinen leffa, joka oikeastaan niin kuin ei välitä paljon paskaakaan siitä oikeasti, mistä kertoo. Se vaan on kasa kohtauksia kohtauksien päällä, ja jokaisessa kohtauksessa joko tai huudetaan toisille, puhutaan vaan tosi huono italian aksenttia, tai esimerkiksi joku niin kuin henkilö tapetaan, joka on silleen, niin okay, you die, where you, niin edespäin. Ja sitten se, että niin kuin Tarantinon maskeeraus, anteeksi, Travolta, mitä mä puhun Tarantinosta, sori. Travoltan maskeeraus on aivan karmeen näköistä. Ja kun katsoo alkuperäistä Gottia, niin kyllä se vertailee silleen näitä tähän OK:ta, mutta kun Travoltaa katsoo, niin Jesus. Etenkin se vanhus maskeeraus. Fuck, that's awful. Siis tämän leffan pointti on kertoa ihmisille henkilöstä, joka... Käsittääkseni elokuvan yhteydessä, kun näytettiin arkistomateriaalia ihmisille, jotka hehkuttaa tätä miestä, että hän oli oikeasti niin kuin yhteiskunnalle tosi ystävällinen tyyppi. Ja sitten kun hän murhasta yhden, tai tapatatti, miten se nyt sanotaan, vittu, olkaasti, mä oikeasti tein, pitä vittu. Niin se, joka tapatitti sen yhden tyypin sinne, tai tappoi, tai whatever, tai tappoi, sinne ravintolan eteen sinne autoon. Ja sen jälkeen sitten, kun ihmiset rupesi kuulemaan tästä syytöksiä, että joo, se Gotti olisi tehnyt sen, niin kaikki on sitä niin kuin puolesta sitä asiaa, niin kuin, tai niin kuin, sille, niin kuin, anteeksi vastaan, niin kuin, että hän ei olisi tehnyt sitä ollenkaan. Ja mä en tiedä, ihannoiko tämä elokuva Gottin tekoja, vai onko tämä niin kuin oikeasti semmoinen leffa, että tässä niin kuin pitäisi vaan niin kuin käsitellä se itse, että oliko tämä oikeasti hyvä vai paha tyyppi. Alku oikeasti ei tiedä yhtään, mihin suuntaan tämä on menossa. Ja sitten tässä on mukana flashbackkejä mukana. Eli tämä vähän niin kuin, tämä alkaa niin kuin monessa eri, ja tämä alkaa vuodesta 90 jotakin, jonka aikana vielä Gottilla hengessä, koska 92 on taas kuolla. Ja alku alkaa siitä, kun jo, tämä on mielenkiintoinen alkusysteemi. Ja koittakaa pysy oikeasti mukana. Ja lopu alkaa siitä, kun Gotti menee nojaamaan New Yorkin semmoiselle satamasillalle ja kertoo sen oma tarinansa. So good, the bad guy, I don't know. Ja sitten se kääntää yhtäkkiä seuraamaan lukuun, missä me ollaan sen vankilassa. Se vankila, jossa kun se on vielä vanhana tyyppinä. Okay. Ja sen jälkeen sitten siirrytään seuraava flashback sitten, tämä seuraava otos, kun se on vuoteen 74 muistaakseni. Ja sitten siitäkin tulee eteenpäin vielä yksi flashback lisää sen kanssa. Se on silleen niin kuin, what? Ja tässä elokuvassa editointikin on semmoista, että niin kuin,
mikään oikeastaan ei mätsää. Soundtrackikin on vähän silleen niin tai näin, semmoista niin kuin, että no match at all. Ja mikähän vielä mua itse asiassa rasittaisi elokuvaa katsoessa, ottakohan tuo oikeasti sitten. Tämä oikeasti on niin unreviewable film to be said. Sanotaan näin suoraan, että Jaakko, kun mä kuulin monelta eri tuttavalta, joko leffariivistä jossakin yhteisessä keskustelussa, että miten huono tämä leffa oikeasti oli, niin mä oikeasti odotin, että niin kun mä oikeasti saisin semmoisen tosi kuraa paskan niska, mä oikeasti voisin nauraa tälle. Mä en nauranut tälle leffalle, mutta mä voin sanoa yhden asian. Alle 20 minuuttia, kun mä tätä leffa en nähnyt eteenpäin, ja se vaikutti semmoista, että okei, tästä voisi tulla ihan jonkinlainen kiva vuoristorata nauruneen kaikkineen. Siinä vaiheessa oikeasti mun päästä lähti niin kuin kaikki ajatukset pois. Mä en tuntenut yhtään maailmaa, mä en tuntenut ketään. Mä en tiedä edes mun omaa nimeä, mä luulin oikeasti itseni Reino Norjalaiseksi, mikä taas olikaan. Mä en välittänyt paskaakaan leffan kulussa ennenkin eteenpäin, mä vaan katsoin kohtauksia, missä mennään. Mä yritin saada semmoista palapeliä kasaan samaan aikaan, mitä leffa oikeasti kertoo mulle. Ja sit se vaan niin kuin tavallaan se punainen lanka naksahti irti, ja se menee jossakin tuolla olohuoneen toisella puolen kulmassa, kituuttaen itseään semmoisella verivanalla, kertoen sitä tarinaa, ja mä en välittänyt paskaakaan. Tää oli ihan hirveä tason. Ei mitään disrespektiä kuitenkaan tekijöitä kohtaan, mutta siis tarinassa pitää olla koherentti kulkuma. Kulkema, kulkee, tarina pitää kulkee. Ja se, että kun mulla on monta eri teoriaa, miten tämä leffa menee näin päin helvettiä. Joko tai joku on tuonut, on lähtenyt hirveellä kiireellisellä vauhdilla tuomaan helvetin hyvää versiota koko elokuvasta kuvailevyn muodossa. Varmaan jotain 10 pakettia sitä kourassa. Ja törmännyt toiseen tyyppiin, jossa on studion käytävillä. Kovalevyt lähtenyt helvetin isoon lentoon, tippunut maahan, koko projekti on tuhoutunut siihen, niin he on lähtenyt kuvaamaan sitä uudestaan. Ja tässä on teille paskaversio. Tai sitten ne on olettanut, että tästä tarinasta voisi saada jotakin hyvää. Ne on lähtenyt haastelemaan ihmisiä, että hei, mitä mieltä kotista ollaan, voidaanko tehdä tästä tämmöistä leffaa, niin oikeasti mikä antaa siitä hyvän kuvan. Niin kaikkinensa voisin käsittää myöskin sen, että tämä leffa on vaan tehty sen takia, koska ei ole mitään niin hyvää mafialeffaa kuin vaikka no kummiset on ihan hyvä, niitä kuuntelasken on hyvä. Ja voidaan yhdistää vaikka kummatkin ja saadaan tosi hyvä leffa. Todellakin, todella hyvä leffa. Gotti on mahtava leffa, siis se on mestariteos, se on kaikki, se on mestariteos, se on Travoltaan loistava, kaikki on loistavia, se huutaminen, se kaikki absurdin raivon nostaminen kattoon, se, että hän käskee yhdellä tyypille. This movie is horrible. Mä en voi sanoa tästä leffasta mitään paljon positiivista kuin pelkää paskaa. Jos mä oikeasti elämässäni voisin jotakin edes kerralla itselleni tehdä, mä voisin nähdä samanlaisen tempun kuin elokuvassa Get Out. Mä menisin semmoiselle vanha-aikaiselle maalaisseudutalon päälle, maalaisseudutalon luokse, etsiä sen saakeli hienon kellarin sieltä paikasta, istua siihen kirurgin tuolille ja joku sitten vaihtaisi mun kanssa sitten aivot, mä en olisin katsonut tämän kotileffaa ollenkaan, mä olisin katsonut vaikka jotain taiteellisempaa, hienompaa leffaa. Onko se vaan mahdollista? Kaikki tapahtuu vain elokuvissa. Mä en voi käsittää, miten ihmeessä ihminen, joka oikeasti, mikä oikeasti ohjaajalla voi olla mahdollista, että voi näin pahasti perseillä tämmöisen leffan kanssa. Mä tykkään gangsterileffoista. Ja suuri gangsterisota on mun absolute favorite, koska se on aika helvetin pitkä leffa, mutta se on vitun tehokas. Mutta kun sä katot Gottia, se tuntuu enemmän 4 tunnin teokselta kuin sieltä alle 2 tunnin teokselta, mitä se on itsessään. This is just pure dog shit. Ja jos mä saisin tehdä oikeutetusti nyt vapaan muutoksen mun viime vuoden listoille, mä heittäisin 1517 Parisin leffan pois.
ja laittaisin Gottin numero ykköseksi. Mutta kun mä en tässä vaiheessa voi sitä tehdä, koska se on jo viime vuoden elokuva, joten tässä vaiheessa Gotti on ansainnut mun paikan tällä hetkellä luvallisesti tämän vuoden huonompien leffojen listalla. Alka teknillisesti ottaen se olisi ensi vuodelle, viime vuoden leffa, mutta I don't give a shit. Tällä hetkellä Gotti on listan kärkenä. Jos joku haluaa nähdä tämän leffan, just try it. Jos joku oikeasti haluaa nähdä elokuvan henkilöistä, jota oikeasti ihanoida vieläkin New Yorkissa, just try it. Mutta minulle tämä oikeasti oli todella tuskaa. Ja myös tuskani niin myös muiden kanssa, jotka näkivät tämän leffan. Kiitos Ilja ja Joonatan ja Kuisma siitä, että saitte minulle tämän myös tämänkin hetken kokemaan itseni kanssa. Ja toivon onnea niille, jotka haluavat yrittää tätä samaa haastetta myös tulevaisuudessa. Tämä oikeasti on niin paska, että jopa Dragon Ball Evolution ja Last Airbender minun arvostelustani, jopa myöskin Fan Four Stick, eli Fantastic Four vuodelta 2015, on niiden rinnalla. Ne leffat on tämän rinnalla mestariteoksia. Tämä ei ole mestariteos. Gotti on kuin kasa koiran läjiä niin kuin kuumassa kesäpäivässä. Niin, arvosana. Ensimmäistä kertaa tämän kanavan historiassa. 0.0/10. Jos haluatte jakaa sen tuskan, mitä joku voi tämän leffan kohdalla katsoa. Onnea matkaan. Kaverini uhkaili minua, että hän ostaisi minulle tämän syntymäpäivän lahjaksi. Jos hän tekee sen, kunniakkaasti otan elokuvan käteeni. Ja mahdollisesti vaan pidän sen hyllyssä siihen asti, kun mä kuolen. Ja sitten kun minut haudataan 6 jalan syvyyteen, joku saa laittaa sen elokuvan minun rinnalleni kertoakseen, että hän näki tämän elokuvan elossa. Nyt hän näkee sen myös tuntuvasti helvetissä. Vittu. Anteeksi ihmiset, Gotti on paska leffa. Käykää katsomassa kuitenkin, jos kiinnostaa nähdä joku paska leffa. Yleensä mä en kanavassa kuitenkaan näin pahasti näin elokuvista sanomaan, mutta tämä oikeasti oli mulle semmoinen kokemus, että oikeasti saakoon koko leffa oikeasti haistaa pitkän paskan. Ei mulla sen kummosempia. Käykää tsekkaamassa Gotti. Moi. No okei, okay. No yhden positiivisen asian ehkä voin tästä elokuvasta sanoa. Stacy Keaton on aika hyvä. Anyway, ei mulla sen kummosempia. Näkyy.